Moi. Mä kehotan suomalaisia kapinaan. Kapina. Tällä hetkellä hallituksessa, sosiaali- ja terveysministeriössä mietitään kovasti sitä, että tulisiko ja voisiko koronapassin käyttöä laajentaa siten, että se ei toimisi pelkästään vapautukseksi joistakin rajoituksista, kuten tällä hetkellä vaikkapa ravintoloissa, vaan että se toimisi itsenäisesti siten, että sellainen yrittäjä, sellainen tapahtumajärjestäjä, joka haluaa varmuuden siitä, että hän voi tapahtuman tilaisuuden järjestää, niin voisi päättää, että koronapassi on siellä käytössä rajoitustoimena, vaikka mitään yleisiä rajoituksia ei olisi käytössä. Eli esimerkiksi joku konserttijärjestäjä, joka haluaa järjestää vaikkapa meille boomereille konsertin, siellä soittaa Dallapea ja laulaa Danny ja Katri Helena, ja haluaa varmistaa sen, että konsertti voidaan järjestää ja että sinne uskaltaa asiakkaat tulla, niin hän voisi päättää jo nyt, että konsertti on kuukauden päästä ja siellä on koronapassi käytössä. Tai tänä päivänä joku yrittäjä, jolla on töissään vaikka 60 ihmistä, niin voisi päättää, että firman tiloissa pidetään pikkujoulut ja että sinne pääsee vain koronapassilla, koska hän haluaa huolehtia työntekijöidensä terveysturvallisuudesta. Ja tämähän tarkoittaisi sitä, että ehkä 2-3 työntekijää ei voisi osallistua, kun heille ei ole koronatodistusta, mutta kaikki muut voisivat osallistua. Kun taas tällä hetkellä tilanne on se, että niitä pikkujouluja ei voi järjestää ollenkaan. Ryhdytään kapinaan. Ei odoteta sitä, että sosiaali- ja terveysministeriö ja sen käyttämät perustuslakiasiantuntijat pähkäilevät taas, että voisikohan näin mennä tekemään vai onko se vastoin perustuslakia ja kansainvälisiä sopimuksia, vastoin yhdenvertaisuutta ja niin edelleen. Vaan mennään ja tehdään. Ei se ole missään muuallakaan Euroopassa vastoin kansainvälisiä sopimuksia tai perustuslakia. Mikä siinä on, että Suomessa nämä on niin hankalia? Taas pidetään oikeustieteen seminaaria, kuin pitäisi jo edetä. Odotetaan taas kuukausia, että saadaan koronapassia laajennettua. Tämä on aika harvinaista, että kokoomuksen kansanedustaja kannustaa kapinaan. Mutta tehdään näin. Toimitaan järkevästi. Annetaan niiden perustuslakiasiantuntijoiden miettiä tuolla norsunluutorneissa. Ja katsotaan sitten jälkikäteen, että viekö joku jonkun yrittäjän oikeuteen ja mitä oikeus päättää, koska oikeustila tällä hetkellä on tässä suhteessa epäselvä. Sitten aivan toinen asia. Tämä on juhlapäivä Antti Lindtmanille ja Pia Viitaselle ja muille vasemmistopolitiikoille, jotka ovat kuukausia kysyneet, että mistä kokoomus säästäisi ja miten kokoomus voi moittia hallitusta velanotosta. Tämä on juhlapäivä, sillä tänään on julkistettu kokoomuksen vaihtoehtobudjetti. Ja tässä budjetissa me olemme sen tehneet. Yksi, me teemme 1,5 miljardin ainakin supistukset julkiseen talouteen siten, että velkaa tarvitaan sen verran vähemmän. Me alennamme tuntuvasti ansiotulojen verotusta 800 miljoonalla eurolla ja me panostamme tuntuvasti koulutukseen, tieteeseen, tutkimukseen ja moneen muuhunkin hyvään asiaan. Miten tämä on mahdollista? Miten me päästään kehyksiin? Miten me voidaan tämä tehdä? No laittamalla asioita tärkeysjärjestykseen. Esimerkiksi olemme asumistuesta, joka lähinnä hyödyntää siis vuokranantajatahoja. Olemme sieltä säästämässä 350 miljoonaa euroa. Olemme tehostamassa julkista hallintoa 300 miljoonalla eurolla ja niin edelleen ja niin edelleen. Myös verotuksessa asetetaan asioita tärkeysjärjestykseen. Hyvä periaate on, että verotetaan vähemmän sitä, mitä halutaan enemmän, kuten työntekoa ja yrittämistä, ja verotetaan enemmän sitä, mitä halutaan vähemmän, kuten ympäristöhaittoja tai tupakointia. Me esitämme 300 miljoonan euron kiristystä tupakkaveroon, eli haluamme nostaa tupakan hintaa. Hyvät BenTVn katsojat, olemme tehneet tosi huolellista työtä tämän vaihtoehtobudjetin kanssa ja kannustan kaikkia menemään kokoomuksen sivuille, kokoomuksen eduskuntaryhmän sivuille. Siellä tämä meidän vaihtoehtobudjetti on arvioitavissa, siellä on perustelut, siellä on luvut. Kannattaa käydä katsomassa.
Moi.